Moikka! Mun kirjani Zone VD, kiehtovan tiedon jäljillä, on viimein ennakkotilattavissa, joten tsekkaa linkki tämän videon tiedoista. Kirja julkaistaan myöhemmin tänä syksynä. Nyt itse videoon. Viime videossa me puhuttiin siitä, miten Plutoa ei lasketa enää planeetaksi. On kuitenkin jo pitkään teorisoitu siitä, että tuolla kaukana jossain saattaa piileksiä mysteerinen 9. planeetta. Planeetta, jota me ei olla vielä havaittu tai löydetty, mutta se saattaa todellakin olla olemassa. Mutta minkä takia jotkut tutkijat uskovat, että 9. planeetta voisi olla totta? Aluksi meidän täytyy tunnustaa se tosiasia, että Neptunuksen löytäminen oli varsinainen matemaattinen neronleimaus. 1800-luvun alkupuolella uloimpana planeettana pidettiin vielä Uranusta, ja tähtitieteilijät sitä tutkiessaan huomasivat jotain sangen erikoista. Jostakin syystä Uranus ei noudattanut Isaac Newtonin gravitaatiolakia. Näin ollen ajateltiin, että ehkä Uranuksesta vielä kauempana sijaitsee toinen planeetta, joka selittäisi noi havaitut epämääräisyydet Uranuksen kohdalla. Hypoteettisen planeetan kiertorata ja sijainti avaruudessa laskettiin, ja kuinka ollakaan, pian me löydettiin Neptunus. Mä en edes pysty käsittämään, miten siisti löytö se varmasti aikanaan ollut. Miettikää, että joku on löytänyt planeetan. Vitsi miten siistiä. Neptunuksesta kun mennään vieläkin paljon kauemmaksi, tuota ulkokehää kutsutaan Kuiperin vyöhykkeeksi. Jep, tästä me puhuttiin viime videossa. Siellä sijaitsee muun muassa Pluto ja kaikki sen kääpiöplaneettasierrot. Ja nyt päästään tähän mielenkiintoiseen asiaan. Kuinka ollakaan, vuonna 2014 näillä Kuiperin vyöhykkeen kappaleilla havaittiin samankaltaista häiriötoimintaa kuin aikanaan Uranuksella. Tää sai luonnollisesti tähtitieteilijät innostumaan, sillä voisiko tää todellakin tarkoittaa sitä, että Kuiperin vyöhykkeestä vieläkin kauempana kehällä voisi olla uusi planeetta. Tästä mystisestä planeetasta käytetään nimitystä Planeetta 9. Ja mikäli tuo planeetta olisi oikeasti olemassa, se olisi syypää Kuiperin radan kappaleiden epämääräisiin kiertoratoihin. Matemaattiset mallinnukset ja simulaatiot antaa todellakin oikeasti uskoa siihen, että se planeetta voi olla todellisuutta. Näin ollen Planeetta 9 on pyritty löytämään vimmatusti, mutta toistaiseksi vielä tuloksetta. Sen sijaan kaiken maailman muita laskutoimituksia on kyllä tehty Planeetta 9. Sen kokoa on pyritty laskemaan ja myöskin sen kiertoaikaa auringon ympäri. Kauimmillaan sen arvioidaan olevan jopa 7 kertaa kauempana aurinkoa kuin Neptunus. Ja tuon planeetan kokoluokan on arvioitu olevan noin 25 kertaa maapallon kokoinen, ja kyseessä olisi jäinen jättiläisplaneetta. Mutta vaikka ihmiset on pystyneet laskemaan vaikka minkälaisia erilaisia arvoja tuolle planeetalle, vieläkään sitä ei olla pystytty löytämään. Eikä toki ihme, sillä mitä kauemmas auringosta mennään, sen pimeämmäksi meininki käy. Pelkästään jo Neptunus oli melkoisen vaikea havaita täältä maapallolta käsin, ja Planeetta 9 tulisi olemaan yli 100 000 kertaa himmeämpi kuin Neptunus. Näin ollen tuo planeetta voi olla niin kaukana piilossa, että sitä ei nykymenetelmillä välttämättä voi edes löytää. Tai toki se voi, mutta se on äärimmäisen vaikea. Mutta täytyy muistaa se, että Pluto löydettiin vuonna 1930, miettikää alle 100 vuotta sitten, ja samankokoinen Eres vasta vuonna 2005, vaan 16 vuotta sitten. Näin ollen, jos Planeetta 9 on vielä moninkertaisesti kauempana, sen löytyminen voi tapahtua vasta kaukana tulevaisuudessa. Mikään ei myöskään poissulje sitä, että planeetta on niin hankalassa kohdassa kiertorataansa, jolloin se on ikään kuin piilossa avaruudessa. Ja pahimmillaan sen planeetan esiintuloa saatetaan joutua odottamaan jopa tuhansia vuosia. Mutta kehittyneemmän teknologian avulla tämän piileksivän planeetan voisi kuitenkin löytää huomattavasti aiemminkin. Esimerkiksi radioteleskooppien avulla, mutta nähtäväksi jää. Planeetta 9 etsiminen on kuitenkin ollut todella hyödyllistä, sillä kaukana Neptunuksesta on näissä vahingossa löydetty jo joitain kappaleita, jotka eivät ole planeettoja, mutta silti merkittävän kokoisia. Se on aina kiinnostavaa löytää tosi kaukaisia kappaleita. Ja tällaisia kappaleita uskotaankin olevan kaukaisuuksissa vielä runsaasti enemmänkin, mutta yllättäen niiden löytäminen on hyvin vaikeaa. Mutta kiinnostavaa on se, että tutkijat väittää, että noi Kuiperin vyöhykkeenkin ulkopuolella olevat kappaleet, niissä on myös havaittu vähän samankaltaista häiriötoimintaa kuin silloin Uranuksen kohdalla, joten voiko tää kaikki viitata siihen, että siellä jossain todellakin on se 9. planeetta? Menee sekaisin liian vaikeita lauseita! Ja tässä on myös hyvin kiinnostava esimerkki, sillä
sillä yksi niistä löydetyistä kappaleista tuolla kaukaisuuksissa sijaitsee niin kaukaisella radalla, että 99% sen 40 000 vuoden kestävällä kiertoradalla se on niin himmeä, ettei sitä voisi edes nähdä maapallolta käsin. Elikkä just tällä hetkellä se sattuu olemaan juurikin se 1%, kun tältä maapallolta voidaan edes havaita, että se on olemassa. Ja tämä toimii loistavana esimerkkinä, kuinka piilossa myös planeetta 9 voi olla tuolla kaukana kaukaisuuksissa pimeydessä avaruudessa. Mutta jotkut tutkijat uskovat, että planeetta 9 ei ole olemassa, sillä Kuiperin vyöhykkeen epämääräisyydet kiertoradoissa saattavat aiheutua näiden pienten kappaleiden yhdistyneistä vetovoimista. Massaksi pystyttäisiin saada suurin piirtein sama lukema kuin hypoteettisen 9. planeetan massa. Mutta toistaiseksi myöskään tätä ei voida pitää oikeana vastauksena, koska me ei tiedetä. Me tarvitaan vielä runsaasti lisää dataa ja tutkimuksia, ja ylipäätään tällä hetkellä me ei olla vielä löydetty Kuiperin vyöhykkeeltä niin paljon niitä pieniä kappaleita, että me pystyttäisiin saada yhteenlaskettua niin suuri massa, että me pystyttäisiin unohtaa 9. planeetta. Tämä koko keissi on aivan äärimmäisen mielenkiintoinen ja kiinnostaakin, että kuinka paljon meidän elinaikana me tullaan saamaan lisää tietoa tästä aiheesta. Kuka tietää, jos tämä mysteeri ratkaistaan jo lähivuosina tai vasta satojen tai jopa tuhansien vuosien päästä, mutta herranjestas mä toivon, että tämä selvitetään mun elinaikana. Läpi vuosien planeettojen virallinen määrä on vaihdellut. Nytkin me ollaan puhuttu vasta 15 vuotta 8 planeetasta, mutta kenties vielä meidän elinaikana tuohon joukkoon liittyy tämä mysteerinen 9. planeetta. Mutta kertokaa ihmeessä teidän ajatuksia tästä aiheesta tuolla kommenteissa. Miten siistiä se olisi, jos todellakin 9. planeetta olisi totta? Ja jos se löytyisi, mikä sen nimeksi pitäisi tulla? Jättäkää teidän parhaat ehdotukset sinne. Joten jännityksellä odotetaan tilanteen kehittymistä, ja siihen asti me tullaan palaamaan seuraavissa videoissa. Nähdään siellä!